Suzuki DT 25 vuosimalli. Onkohan tämä joku 74-76 muistaakseni. Näitä ei ilmeisesti kovin hirveästi ole Suomeen tuotu. Ainakaan ei ole jäljellä kovin paljon. Muutamia aina silloin tällä näkee. Varaosia on haasteellista saada, mutta jos varaosamoottori löytää, niin siinähän sitä on. Tässä ongelmana sytytys, joka pätkii ja ilmeisesti Puola hajalla. Olisin lyönyt käyntiin, mutta sehän kasteli tulpat. Tulpat kasteli tällä kertaa, niin ei sitten lyö käyntiin. Ehkäpä huomenna sitten.